on Axeltic taas täällä ja nytten me pelataan tällaista peliä kuin Block Hunt ja Mindplexissä. Ja tota, jos ei joku tiedä millainen tää peli on, niin siis tota, tässä on sellaisia niinku etsijöitä ja sitten täällä on niinku piiloutujia. Eli siis niinku piiloutujat muuttuu blokeiksi ja eläimiksi ja sellaisiksi. Ja sitten etsijöiden pitää tulla ja tappaa ne. Ja sitten jos ne saa tapettua sut, kun saat piiloutuja, niin sitten säkin muutut etsijäksi. Ja tota... mulla on sellainen kitti, että jos mä tapan yhden etsijän, tai no, jos mä saan kolme osumaa, niin bovilla, niin sit mun puukirves muuttuu kivikirveeksi, ja niin edespäin. Jos mä saan 4 osumaa, sit jälkeen bovilla se muuttuu ironikseksi, ja niin edespäin, kunnes se on timanttinen. Timanttiseen tarvii 5 osumaa, siis sen 3 ja 4 jälkeen. Ja sitten sun pitää selvitä mahdollisimman pitkään hengissäsi, että siellä on ilotulitteita, joita sä voit ampua, joista sä saat ilmaisia gemejä tänne. Sitten sä voit maukua, eli olla kissa. Okei, mä oon nämä TNT, mun pitää saada se mun yksi tietty lempi juttu. Missä se on? Pitää löytää se. Siinä on muistaakseni Bobli. Yes. Sinun pitää päästä jonnekin korkealle, niin sit menee kuule hyvin tää matsi. Koska niinku jonnekin korkealle. Ouch, toi oli meni huonosti. Toi ei ollut hyvä juttu, mun pitää päästä nopeesti. Pitää päästä oikeesti nopeesti jonnekin. Ei, mä feilasin mun juoksun. Tää saattaa näyttää, jos ne näkis mut, niin ne saattais näyttää vähän oudolta, kun täällä on tällainen juttu, joka... Kupa nyt tulis haidereita paikalle, niin... Siellä on yksi keltainen haideri, eli kulta-armoreissa oleva. Siinä on yksi ironinen. Ei vitsi, mä missasin ton. Okei, nyt se on tulos tänne. No niin, yksi osuma ja mä saan sen kivikirveen. Voisi lähteä yrittää tonne. Ja kun mitään järkeä, kun se liikkuu ja... Tää lagittaa liikaa. Tuolla on joku tyyppi, joku jätkä. No jos se nyt ylipäätänsä on jätkä. Jos se on naispuolinen henkilö, niin sit se ei oo jätkä. Se anna mun osuus siihen kerran. Yes, mä sain sen. Mä sain kivikirveen. Yes. Vois lähteä puiden päälle seikkoille, se on yleensä aina kivaa. Joo, mä feilasin tän puiden päälle lähtemisen. Ja mä feilasin sen kokonaan. No, nyt ei kauan oota muuta kuin mennä taas uudestaan tänne mun talon katolle. Se kun se paras tekniikka on. Eli näin. +2 gem.
Tuolla on joku jätkä sisällä. Ottaa vaikka bovittaa sitä. Jos vaikka saatais vähän osumaa. Se on Iron Fulles. Mä en ehkä sille pelkällä kivikirpeellä pärjää. Siellä on joku jätkä. Kultaisilla armoreilla. Elikkä aika huonoilla sellaisilla. Siellä on joku ironinen jätkä, johon ei ole saatu yhtään osumaa vielä bovilla. Tulkaas nyt silleen, että mä voin ampua teitä. Hei, come on! Tässä pelissä on mitään ideaa, jos te ette eti meitä kunnolla. Pitääks mun sit laittaa ihan tarkoituksella näin? Näin. Tulisitteks se nyt ettiin mua? Joo, turhaa edes yrittää saada lämää tohon. Seek time. Itse et ois liikkunut, jätkä. Hiders won the game! Woo, me voitettiin! No, tässä olisi yksi peli ja mä editoin tästä väliltä tän, että tavataan seuraavassa pelissä. Joo, elikkä moikka taas! Eli nyt päästiin takaisin pelin pariin. Nyt mennään meidän lempipaikkaan. Lempityypillä. Ammuskelemaan muita. Elikkä siis... tää on nyt toinen matsi. Mä en viitti näyttää sitä välimaastoa, koska se näyttää aika tylsältä. Mut joo, nyt keskitytään vaan tähän peliin. Joka tulee onnistumaan hyvin. Minä tunnen sen sisimmässäni. Joo, tää lagaa aika pahasti. Yes, osuma! Näin kaukaa. Joo, toi tyyppi on niin loveilla jo heti alussa. Se ei vaan tajua, että hei, täällä on tyyppi, joka ampuu sitä. Joo. Ei saada nyt yhtään osumaa siihen. Se on huono juttu, pitäisi saada. Miksi tuota ammutaan noin paljon? Mä pärjään noille puukirveellä. Ja se on todella huono juttu. Vähän pelottaa toi tyyppi, joka tulee tuolta.
Joo, mä en oo saanut kuin yhden osuman koko pelin aikana, ja se oli vahinko. Osuma vähän niinku vahinko. Joo, tää peli lagittaa ihan hieman. Mä oon tän zoomauksen takia. Tää zoomaus tulee, niin... No silloin tää lupee rakaamaan pahiten. Oikeesti tulisitte nyt esiin, että mä voisin ampua teitä. Come on! Mä osun noin kauas. En varsinkaan, kun tää lagittaa näin pahasti. Come on, mä feilasin ton hypyn. Hypäydy piileksimään. Joo, tää patsi meni niin huonosti, kun jo voi mennä. Niinku... Ei vaan niinku... Plää. Possu, joka naukuu. Vitsi, tää taas lagittaa liikaa. Tiedän, että sä oot sinä. Tiedän, että sä oot just sinä, TNT. Oho, mä hukkasinkin sen. Come on! Tossa nyt on joku tarkka sniperi. Tos. Puolet tulee täältä suunnasta. Ehkä. Hei, siinä! Ei! Mä oisin saanut tapettua toi, jos ois ollut enemmän aikaa. Mä pelaan vielä yhden matsin ja mä taas leikkaan tästä välin pois, eli tavataan ensi matsissa. Elikkä moi taas uudelleen, eli nyt päästiin uuden matsin pariin. Joo, etitään taas Bovelia ja lähetään jonnekin. Korkeeseen paikkaan, että päästäisiin ammuskelemaan tyyppejä helposti. Kuten esimerkiksi tämän talon katolle.
Mut onkin itse asiassa ihan hyvä, että mä löysin tämän. Lähetään yksi raketti. Oho. Turhaa edes yrittää. Joo! Joo, yes. Nyt jo update. Joo, mikä osuma oikeesti? Iron kirves jo. Vitsi, miksi ton piti liikkua tosta pois? Olin niin lähellä saada jo timanttikirveen. Oikeesti. Mä olin liian lähellä saada timanttikirveen. Joo. No niin, nyt mä sain timanttikirveen. Toi ei korvata vovittelemaan mua, joka on huono ajatus, koska ei se mun osu. Okei. Se osukin muhun ja mulle jäi aika lovit. No joo, tää meni taas tähän. Tällä kertaa mä sain ainakin sen timanttikirveen. Eli siis niinku aika hyvin meni. Tämän matsin jälkeen lopetetaan tää video. Huomenna sitten, no ei huomenna ehkä, tulee ehkä huomenna. Joo, tulee huomenna lisää Block Huntia. Block Hunt on mun mielestä kiva peli. Joo, nyt mun pitäisi vaan löytää se mun talo, koska mä tiedän, että... Hei! Ei se ollutkaan. Se on joku näistä kanoista oikeesti. Ehkä. Se on tää. Ei. Se on tämä. Ei. Wow. Niistä minäkin. Ja niinku et joku ampuma täältä. Onko se toi TNT? Ei se voi olla. Sen päällä on blokki. Se on joku ehkä tuolla.
Tää vaan tutkii joka ikinen näistä kanoista. Se joku oikeesti ampuu mua täältä. Wow! Ei se et oo sinäkään. Se on kyllä joku näistä kanoista, mä voin sanoa sen suoraan. Se sinä? Ei. Et. No joku näistä possuista. Ei oo se niistäkään kukaan. Nonni. No, tällainen oli tää bloghantti. Muistakaa kommentoida, muistakaa painaa tykkäysnappia, muistakaa erityisesti tilata kanavani. Mun nimi on X-Laati, kun me pelaan bloghanttia Vineplexissä ja se olisi sitten... Moikka!